ja troikka lähtö. Ryhmä ajoi 4-vuotiaat Suomessa syntyneet lämminveriset 2620 metriä. Jälleen kaksi parasta 1,5 viikon päästä ajettavaan loppukilpailuun. Lähtö on käsiohjelman mukainen. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, sisältö hyvin matkaan yksi. Kallella kickoff laukka numero 5, Piece of Hero. Keskeltä se laukkaa pahoin ja aivan hännille. Johtava rinnalle 6, Chilius on stage vaatimaan vauhtia. Ja prässä numero 1, Kallella kickoff muut parinkymmenen metrin päässä, mutta Iikka Nurmonen pystyy puolustamaan numero 1, Kallella kickoff johtopaikan. Sen taakse kääntää nyt 6, Chilius on stage. Sitten tulee kolmantena 9, It's Raining Men. Toista rataa 4, Keisari Suuri. Kolmannelle nyt hyökkää. Yksen 2 Quite a Lovers on kohteen suosikki. Avaus puolikas Kallella kickoffin nimiin 11,8. Ja 2 Quite a Lover etenee nyt toista rataa pitkin johtohevosen ulkopuolelle, kun on 2 kierrosta matkaa maaliin ja johtopaikka vaihtaa omistajaa. 2 Quite a Lover ja Tommi Kyljäinen johtoon. 1 Kallella kickoff seuraa näin tätä. Kolmantena sisärataa pitkin puolestaan 6 Chilius on stage. Neljänteen sisälle 9 It's Raining Men. Toista rataa vetää 4 Keisari Suuri, kuitenkin kaukana kärjestä. Toisessa ulkona 8 Fate in Cash. Sisärataa pitkin ne 5. 3 Artful Drop, 6. 7 Vera Winner ja 5 Piece of Hero on tuon pahan alkulaukkansa jälkeen myös tavoittanut muut 1000 metriä aikaan 16.0. 1,5 kierrosta on 5. suuren suomalaisen derbyn karsinnassa matkaa maaliin ja Toto 65 pelin suosikki 2 Quite a Lover johtaa. Sitä seuraa 1 Kallella kickoff, toista rataa etenee 4 Keisari Suuri lähemmäksi johtohevosta, sitten toisessa ulkona 8 Fate in Cash, kolmas sisällä on 6 Chilius on stage, kolmanteen ulos puolestaan 5 Piece of Hero. 4. sisällä 9 It's Raining Men, takanaan 3 Artful Drop ja porukan päättää 7 Vera Winner, kun 2 Quite a Lover jatkaa edelleen vetotöissä. Rinnalla 4 Keisari Suuri, toisessa parissa 1 Kallella kickoff, 8 Fate in Cash ja nyt 4 Keisari Suuri prässäämään johtohevosta, kun viimeinen kierros käynnistyy ja mennään kaarteeseen rintarinnaan. 2 Quite a Lover, 4 Keisari Suuri, sitten 1 Kallella kickoff, toisella seuraavana 8 Fate in Cash, perässään 5 Piece of Hero, kolmas sisällä on 6 Chilius on stage, 4 sisällä 9 It's Raining Men, sitten 3 Artful Drop, 7 Vera Winner, takasuoralle viimeistä kertaa. 7 Quite a Lover, korjataan 2 Quite a Lover, rinnallaan 4 Keisari Suuri, 1 Kallella kickoff johtavan kannassa, toinen tonni täyttyy, mennään aikaan 16.0. Toisessa ulkona 8 Fate in Cash ei aivan pidä edellä menemään selkää, 6 Chilius on stage, on kolmas sisällä, sitten 9 It's Raining Men, kolmannelle kiriin 5 Piece of Hero, tätä rasittaa alun paha laukka ja matkaa on vielä kärkeen, jossa 2 Quite a Lover jatkaa vetotöissä, 300 metriä matkaa maaliin, nyt löytää kiritilaa 9 It's Raining Men ja tulee kolmatta rataa lujaa. 1 Kallella kickoff on johtavan kannassa. Sisällä 6 Chilius on stage, ulkoa myös 3 Artful Drop, mutta 2 Quite a Lover kärjessä loppusuoralle. 9 It's Raining Men kirii keskellä hyvin. Kolmantena on 1 Kallella kickoff. Quite a Lover, 9 It's Raining Men tulee lopun lujaa ja lipuu lopussa edelle. 9 It's Raining Men. Päätöspuolikas 15.0, lähdön 8 esittelyn aikaa 10 minuuttia.
Voittajiksi vahvistetaan 9 It's a Raining Men. Santtu Raitala 15-6. Esittäytymän saapuu 7. lähdön suuren suomalaisen Derbyn karsinnan yhteistyössä Securitaksen kanssa voittanut 9 It's Raining Men. Me-palvelut Oy on kasvattanut sademiestalli. Kalajoelta omistaa Olli Henttonen, valmentaja ja Santtu Raitala. Ohjastaa karsintavoiton kilometreillä 15,6. Lämpimät onnittelut. Voittaja on onnittelemassa Securitakselta Minttu Ruohola. Santtu Raitala saa ansaitut kiitokset omistajaporukalta. Mites Santtu siellä viimeisellä takasuoralla, niin pussin suu oli jonkun verran kiinni, minkälaiset oli mietteet? No ihan oli hyvät mietteet silti, että hevonen oli kyllä oikein hyvän tuntuisena siinä neljännessä sisällä, mutta totta kai siinä oli tosi tiivis nippu, eikä ollut mitään tietoa siitä, että missä kohtaa pakka lähtee repeämään, ja se lähtikin sitten repeämään vähän yllättävällä tavalla, että tuntui, että siitä sisäralta ei tarvitsisi kääntää mihinkään, mutta lopulta tuli tilat ja päästiin sitten sieltä hyvin etenemään. No sitten kun tilaa tuli, niin mitä sitten alkoi tapahtua? No tämä kyllä sitten täytti sen tilan tosi hyvin ja lähti etenemään oikein vahvasti. Ja totta kai keulossa oli tosi hyvä hevonen ja tuntui, että niinköhän sitä päästään ohi, mutta It's Raining Men oli tänään eka kertaa vetopallot ja vedin ne suoraan alkuun ja se lähti kyllä vastaamaan niihin vielä oikein hyvin ja tuli tosi hyvällä sykkeellä maaliin asti. No milläs miettein sitten kohti finaalia? No kyllä oikein hyvillä mietteillä, että hevonen tuli kuitenkin tähän jonkun asteiselta paussilta ja oli kuitenkin nyt näin hyvä, niin en mä nyt usko, että se ainakaan finaali siitä kehnompaan suuntaan menee, että sillä lailla ihan positiiviset mietteet. Aika kova finaali tulee joka tapauksessa. No tulee kyllä tosi hieno finaali, kun on näitä karsintavoittajia katsellut, että millä tyylillä ne voittonsa ottanut, niin tulee tosi hieno tasoinen kova finaali, eikä yhtään vielä tiedä, että mitä siinä tapahtuu, mutta se on hienoa, että kilpailu saa arvoisensa lähdön ja paras voittaa. Niinpä, onnea Santtu karsintavoitosta. Kiitos. Ja sitten jatketaan voittajakuviin ja lopuksi otetaan sitten omistaja- ja kasvattajatahon ajatuksia. Tuloeristyslähdössä 7 oli 9 It's Raining Men, 2 Quite a Lover, 1 Kallella Kickoff. 9-2-1 toisena finaaliin, siis numero 2 Quite a Lover.
No niin, tulelle tämän. Jatketaan It's Raining Menin, eli sademiehen omistajaporukka. Täällä on paikalla Sami Grönberg ja Petri Lepa-Lehtinen. Sami, mitkä sun fiilikset? Oh, huikeet on kyllä. Ei odottanut noin pitkältä tauolta, että olisi näin hyvä, mutta oli huikea. Niin säkin oot tuommoinen pitkän linjan raviniilo, niin kuinka paljon tämä jännittää tämmöinen päivä? No nyt itse asiassa, kun oli toi tauko, niin ei jännittänyt yhtään. Oli aika sellainen, tulee mitä tulee. Niin. No, mitäs sitten siinä vaiheessa, kun oli kiritilat ummessa, niin kuinka jännää silloin oli? Lepa. No viime aikoina Santtu on kyllä yleensä onnistunut pääsee ulos, että hyvähän se vaikutti. No te seurasitte tuolla ravintolakatsomassa lähtöä, niin mitkä oli loppusuoran tunnelmat? No vähän huudettiin. Joutui vähän kannustaa. Huudettiin, että paremmalla ohi. No mites finaaliin sitten, mitä ajatuksia? No kyllä me ollaan siellä vähän statisteja, mutta taistellaan se, mitä on otettavissa. Mistä tämmöisiä sademiehiä oikein löytää? No Enterillähän näitä yleensä otetaan. Joo, Enterillä me on kaikki aina ostettu. Se on oikein. Lämpimästi. Joo, kiitos. Kiitos. Otetaan vielä Mika Harjuajalta viimeiset lausunnot. Hän on paitsi omistajaporukkaa, niin myös hevosen kasvat. Miltä tuntuu derbyfinaali? Tuntuu tosi hyvältä, että tämähän toista sukupolvea, eli on yhden tamman valinnut Orillinille Kannibaalille. Ja tämä on se lopputulema siitä, eli tosiaan tämä jälkeläinen on niin derbyfinaalissa. Tuntuu hienolta. Mitä ajatuksia finaalista? Nyt olet nähnyt useamman karsintalähdön, niin mitä luulet, että oma siellä suorittaa? No, jos se saa hyvää juoksun, niin oma arvio, että sijat 4-6 varmaan on mahdollisuuksien rajoissa, mutta toisaalta taas, jos lähtörataturia ei ole, niin voi käydä huonomminkin. Että kyllähän siinä muutama todennäköisesti liian kova on vastassa vielä tässä vaiheessa, että meillä tosiaan oli tuo, niin kuin pojakki mainitsi, sairastauko takana ja ei saatu yhtään starttia tähän derbykarsintaan, että uskoisin, että parantaa finaali, mutta parantaako riittävästi? Derby on ennen kaikkea kasvattajakilpailua ja sä oot myös hevoskasvatukseen aika paljon satsannut. Minkälaista hommaa on olla hevoskasvattaja? No kyllä se on hienoa hommaa, että se on niin kuin monelle on sanonutkin, että omistajana on onnistunut ihan hyvin, että on ollut säihkeen sähinää ja säpinää, eli kannibaaleja ja niin edelleen. Omistajana tosi hyvin onnistunut, mutta minulle vielä suurempi asia on se kasvattaminen, eli sukujen tutkiminen ja hyvän yksilön rakentaminen on se minun mieliharrastus. Onnea koko porukalle ja tsemppiä finaaliin. Kiitoksia paljon. Tulojärjestys oli siis 9 It's Raining Men, 2 Quiet Lover, 1 Kallela Kick Off, 9-2-1. Voittajan kerroin 13.06 samalla kun on